Klintsinjoen luontopolku löytyy sykkivän kaupungin keskeltä. Retken voit aloittaa Transkandan kartanolta tai Pembölen kahvitilolta. Kartanolta aloittaessa luontopolku kulkee vastakkaisella puolella. Kartanon puistossa joen ylitse pääsee paria siltaa pitkin. Polku seuraa jokivartta myötätittaa. Jokivarren luonto tarjoilee parastaan ja unohdat helposti kaupungin ympärilläsi. Jokivarren luonto on vaihtelevaa ja kaunista. Paikan tälle voit kuvitella itsesi keskelle sademetsää toiselle puolelle maailmaa. Vihreys on runsasta ja sanikkaiset huojuvat kauniisti polun varrella ilmavirran niitä liikuttaen. Eräässä kohtaa puut ovat luoneet massiiviset juuristot rantatörnölle ja voit kuvitella itsesi mangrovemetsiin maailman toiseen kolkkaan. Luontopolun mittaa noin 2 kilometriä, ja se vie sinut aika matkalle menneisiin, ja tarjoilee kauniita jokivarsin luontoa keskellä sykkivää kaupunkia. Polku on helppokulkuinen ja sopii tutkimusretkeksi kaiken ikäisille. Käsi, eikä tuo kanavan tilannekaan ole kiellettyä.